Sielläkö te lämmittelette? Mikäs on poikimistilanne? Mitä sä siellä haistelit? Poikimistilannetta vai? Oi, te olette ihan lämpimiä. Maha roikkuu hyvinkin matalalla, mutta ei vielä mitään suurta. Utareet. Vähän tuntuisi niin kuin olisi jotakin jo tullut. Kattokaa kuinka matalalla toi maha roikkuu. Joo. Kyllä. Kyllä se kohta alkaa. Mitäs sinä? Mikä sulla on tilanne? Niin. Mikä on sulla tilanne täällä? Ei vielä. Ei vielä. Sulla on maha ylempänä. Sulla on maha ylempänä. Noin. Mitä Filo mietti? Niin. Otetaan possun luuat autosta. Joinakin päivinä ja öinä lehmät on halunneet nukkua tuolla ulkona. Tänä yönä ne oli ollut sisällä. Munia tuli 4, joista yhden mä annoin kissoille. Täällä kanoilla ja tipuilla on kaikki hyvin. Pikkuhiljaa alkaa kasvaa noita tipuja. Isoiksi. Noin. No niin. Nyt yksi muna hajosi. Perskulas. Heitetään se tonne. No niin. Siitä saitte vähän lisäruokaa. Munat taskuun ja menoksi. Täällä on kirkasta. Täällä on niin kirkasta, ettei melkein meinaa pysty haulemaan. No niin, Filo, mennäänkö kotiin? Onpa lämmin. Mä taidan lähteä kahville. Ihastelen mun chilejä. Mä sain justiinsa nää eilen laitettua isompiin ruukkuihin, noin, jotka oli kasvanut isoksi. Se oli just, oi kun on kirkasta. Se oli just oikea aika, ne oli vähän alkanut ne juuret jo kiertyä ympäri sillä lailla, niin kuin ne kiertyy. On kyllä ihan mahtava, en tiedä näkyykö siellä. Mahtava auringonpaiste. Ja mulla on tää kasvilamppu tässä yötä päivää. Mä siirtelen sitä tuossa aina eri kohtiin, niin että nämä kaikki saa. Näistä on kyllä tullut tosi hyviä. Että yksi on ainoastaan vähän tommonen kontelo, mutta muuten on kyllä. Ja sitten näitä pitää tällai vähän kiusata, niin sitten niistä tulee vahvempia. Tai silitellä. Tämä on ihan mahtava tää. Mulla on 4 lajia chiliä tässä. Täällä on Jamaican Bell, semmonen aika vahva, keskivahva. Sitten on tommonen kuin Biquinho, mieto chili. No näitä täällä näin. Sitten on senegalilainen Saddam.
näitä. Ja sitten on 3 kappaletta Trinidad Scorpio-nimisiä, Scorpion-nimisiä, 1,4 miljoonaa skoville ja vahvoja. No on tämä 3 tässä. En tiedä, pystyykö kukaan meistä syömään niin. Kattokaa näitä. Ihan mieletön. Noiden kukkimisen salaisuus on se, että alusastiassa pitää olla koko ajan vettä pikkusen. Sitten ne kukkii. Kokeilin myös laittaa bataatin tänne. Ja kyllä, kyllä siinä on juuria. Sitten istutetaan se tuonne pihalle, kun aika koittaa. Harson alle ehkäpä. No niin, nyt juttu kahveihin. Uhku on kirkastunut. Hei, mulla on synttärit ensi kuussa. Siihen on reilu kuukausi aikaa. Ja kevät lähestyy ja pitäisi saada hankittua kaikenlaista tonne kasvimaalle. Ja ajattelin, että järjestän sellaisen syntymäpäiväkeräyksen, jos joku haluaa osallistua. Elikkä mun lempipuutarhamyymälä tuossa Ylöjärven, Hämeenkyrön ja Ylöjärven välillä on Pinsiön taimisto. Ja niillä ei ole omaa nettimyymälää, mutta mä oon saanut sinne semmoisen sopimuksen, että jos soittaa tai lähettää sähköpostia sinne, niin voi ostaa mulle sieltä lahjakortin ja myöskin tutustua. Mitä kaikkea siellä on? Suurin osa on kotimaisia itse tuotettuja taimia. Sieltä saa myös siemeniä ja siemenperunaa ja kaikkea semmoista tarpeellista. Mutta siis, jos tuntuu siltä, että haluat tai pystyt osallistumaan esimerkiksi omenapuitten hankkimiseen tai muuhun ihan pienenkin summan, niin mä laitan tuohon alle linkin. Voi soittaa sinne Pinsiön taimistoon ja kertoa, että Karo Maalta on tämä joka saa nämä lahjakortit. Ja sitten he lähettävät laskun siitä sitten kotiin. Mä laitan tuohon linkin alle. Siellä on sitten katalogi, että mitä kaikkea myytävää siellä on. Siellä on kaikkia mahdollisia puita, pensaita, siemeniä, puutarhatarvikkeita, kaikkea sellaista, mitä tulevaan kevääseen tarvitaan. Ja tänä keväänä nyt pistetään mun kasvimaa tuolla torpalla ihan niin kuin tip-top kuntoon. Nyt jalka toimii sen verran, että pystyy kykkimään ja varmaan joku jakkara täytyy hankkia sinne sitten, mutta kun viime keväänäkin saatiin 3 penkkiä, niin kyllä nyt tänä keväänä saadaan. Mulla on piirustukset. Mä taidan hakea sen piirustuksen pieni hetki. Sä oot nyt vähän tiellä. No niin, eli tässä on nyt mun piirustus. Tossa on tie. Tässä on laidun. Mä ajattelin, että mä teen kanoille tommosen pienen pysyväispaikan tohon nyt ainakin alkukesästä. Tossa on se lava ja tossa on ne 2 vanhaa kylpyammetta, mitkä mulla on. Ne, jotka on edellisiä vuosia seurannut, niin tietää. Ja tossa on ne viimevuotiset 3 penkkiä. Tossa on käytävä, tossa on mansikoita, niitä laitetaan lisää. Tossa on viime syksynä laitetut mansikat. Tossa on 1 omenapuu ja niin edelleen. Ja mä ajattelin tämmösiä sadevettä nappaavia juttuja tehdä. Ja sitten tommosen hieno S-muotoisen. Katsotaan, mikä tästä toteutuu, mutta tämmönen olisi suunnitelma. Tämän lisäksi mulla on sitten tässä mun omassa pihassa myöskin ajatus laittaa sitten niitä ihan tuommoista vaan jotain salaattia ja muuta, mitä päin tästä nyt
kun laittaa ruokaa, niin voi käydä tuosta hakemassa, mutta semmoinen isompi sato tulee sitten siitä torpalta. Meiltä on tästä semmoinen 4 kilometriä, 3,5 kilometriä sinne. Ja mä luulen, että nämä chilit kyllä tulee tänne tähän. Mä pistän ne vaan ihan noihin purkkeihin. Purkkeihin taikka mitä noi on nyt. Ruukkuihin ja kasvatan niitä sille, että mä pystyn sitten laittamaan ne, ottaa ne tuohon sisälle, kun tulee viileä. Kun mulla on tuossa tuommoinen kuisti, missä kuitenkin aika valosaa. Niin sitten saadaan ihan varmasti chilit kypsäksi asti. Mutta olisi mielenkiintoista kuulla kommenteissa, että minkälaisia kasvimaasuunnitelmia sulla on. Eli ootko ajatellut laittaa perunamaan, salaattia, jotain muuta, vai onko tomaatti yhdessä ruukussa parvekkeella, vai onko niin, että tänä vuonna jää kokonaan kasvimaa laittamatta? Mulla on muutama vuosi mennyt nyt vähän silleen huonossa hapessa tuon kasvimaan suhteen. Oli niin kiireistä se elämä lomittajana, että ei kerta kaikkiaan pystynyt venyä ja eläimiä oli ja näin. Että ne ei aina välttämättä sovi hirveän hyvin yhteen noin. Eläintenpito ja koko päivä työ ja kasvi. Mutta nyt tänä kesänä on aikaa. Keväällä, ei kun siis syksyllä, jos luoja suo, niin mä aloitan opiskelut. Ja täytyy tietysti vielä päästä siihen kouluun, mutta aloitan mitä luultavimmin vuodenpituisen opiskelun. Ja kesä nyt on vielä aikaa sitten duunailla kaikenlaista. Nyt on seuraava. Oho, en mua näy. Nyt on seuraava päivä ja mä oon täällä pumppaamassa vettä. Kiitos kun olit mukana ja nähdään taas seuraavassa videossa. Heippa!